Otetaanpa sisäännykset ulos. Tuossa on pikkunen. Varmasti jonkun hauen hampaansa ollutkoon tommonen. Jälki tuossa. Pikkuinen välämä pois. Siinä se oli jälki pois. Oli vähän kuollutta lihaa, niin ei. Tuommoista ei mistään tarvita. Ei muuta kuin pesulle. Vesikin paljon matalemmalla mitä on ollut monesti näin keväällä, kun jäät lähtee. Joku kertoi aikoina, että oli saanut tahanalla kalaa joku ja ruvennut keittää sitten niistä päästä ja ruojoista niin ruvennut keittämään kalalientä, niin kalaliemi oli muuttunut sateenkaaren väriseksi. Se tahanapallo oli ollut siellä suussa vielä. Oli mennyt kalaliemet roski. Semmoinen se tarina. Ei mä tuonne laita päälle. Kumminkin tässä kuvattua. Mallihan ei ole mikään paras, mutta parhaansa yrittää. Parhaansa se yrittää ainakin. No niin on, näin se on. Ei sitä passaa ruveta kovin esittämään, tai tulee vielä hullumpikin. Joo, ensimmäinen lohikin tuli. Mutta nyt on tämä kausi auki. On. Joo, kyllä tämä on sulla, jos ei tuolla sitten aivan jossain perällä on, mutta tämä ei tässä kyllä näy missään. Ja yleensä kun alkaa jotakin muuta tekemään, niin se kalaa siinä vaiheessa iskee. Kunhan vaan sammu koko nuotio. Kilikello kiinni, kun se ei päästä muuten sitä tippumaan sitä mukia. Mä rupesin vielä palaamaan heti niitä. Tämä rupeaa olleen kuvauspäivä Pulukassa ja sehän meni hyvin, kun saatiin kalaakin tuossa ja makkara oli hyvää ja seura oli hyvää ja ei siinä mitään, otetaan kesän päälle uusi kuvaussessio, kun saadaan uusia kaloja järveen ja ruvetaan sitten oikein porukalla kalastamaan oikein niin tosissaan. Tänään ei oltu tosissaan, nyt oltiin vaan leikkimielellä.
Mutta mukava päivä kaiken kaikkiaan. Ja 2025 ensimmäinen kuvaussessio.